Tämä on erittäin mielenkiintoinen tämä. Linja-auto menee sinne, mitä vittua? Oh! Valas, hä? Lentokone on ollut hauska. Voi vittu, täällä on kyvissä kaikki. Mitä? Mä saan lentokoneen. Häivykää! Voi vittu! Mitä vasta nyt? Ei se lentää! Voi vittu, tänne tuli iso lentokone. Sitäkin pitää, mitä vittua! Mitä vittua! Trying
Lentokone! Lentokone! Miksikö muuttuu lentokone, kun tulee? Iso ala. Tuo on vielä isompi tuo